pysäköön. Tukioiden täytänä sirkotakaa, Team Vieri, Mäkelä, yhtiö, toimintanimi, Marko Mäkelä, jalkapohjelma, näyttää hyvältä. Sitten katsotaan miettimaa, tänne mitä on 30 yhdistelmä ajatella kuljettaja Tampereelta. Thank you.
näyttäisi siltä. Ruumilippu kaivetaan esiin eli finaaliin Munessa Mäkelä ja Tiia Heinonen. No niin. Sitten meillä on jäljellä Kulutushaari Mattila JF-kilpailun. Siltä turvallisesti poistuu Yrjölä, Kukkonen, Kadariloma, Kalanin, Rajala ja Riikonen. Ja finaaliliikkeellä 114 odotusta siellä on vielä teemaa. Sitten lähtee jälleen. Thank you.
Thank you.
Yeah.
kahvia, ei siellä ulkoa, vaan sitten kun ääni. Yeah.
Se ei tarvitse enää. Yes, the lippu poistuu.
kolme jatkaa vielä semeen. Oh.
Kärjessä.
sitten tulee Yeah.
tehdä. Antila. Lähettäjällä toimi valtava. Ja lähtemme on liikkeelle rajalla tärkeä.
siis vahvasti näyttää, että tämä ei voittaa. No. Taisto on päättynyt ja Vuorinen on siirtynyt kärki paikalle. Rautaliini tulee kakkosen ja seitsemän kolmas paikalla ja sitten lähtee tulemaan HP-koulutusmalli ja juniori ja haastaa noita kuljettajia. Hänkin varmaan lukenut tuon ajokaavion, että nyt on rautaliini helisemässä. Kyllä mennään kahta puolta sivutte, ohitte. Ja rautaliini oli nousemassa. Älä nyt et älkää kammitsoita. Se on hyvä huudella täältä. Tiedäkään, kun nyt viedään rautaliinia, kyllä kun litran mittaa ja KP jäi siihen niin sanotusti sumaa. Sinne sun tänne, että sanoisin Virtanen kolmantena. Nieminen ja Kekäs. Kolmas paikalla tulee Tuukkavalin täällä kuljetuspalvelu Mazdalla. Ja Hinattavaa löytyy sitten tästäkin lähdöstä. Mutta otetaan se siitä sitten maaliin, eli tuonne Semeihin ekasta alkuerästä. Vuorinen, Nieminen ja Virtanen. Loput keräilee itseään ja suorittaa keräilyerässä yritystä nousta sitten mukaan tuonne semifinaali lähtöön. Mikä Alavillilla on, ja Alavillilla on
Pöse. 18 Petri Karnasoja, Valkeakoski, Toijalanseudulla, Valkkilavalla. Olettaisin, että ihan rajalla pomppaa parhaiten. Siinä on kahta sanaa. Sitten Laakinen, sitten Karnasoja. Kestisisko Matsida, 27 Ramisystä, Urjala Moottoriseura, Neste Toijala Volvo, 28 Sisu Seppälä, Päijät-Hämeen Nuo, saa 90, ja 29 Harri Mattila, Valkeakoski, Toijala Seura, Nuo, Taksi, Sireen ja Lordi. Kalenius ja Systä ja Ulkoa Mattila irtoa. Sierrasta on etukolppa melkein tuvassa. Nyt käsijarru käännöksellä varikolla. 30 kolppanen tulee sieltä. Kiihyttää, viihyttää ulkokautta. Kukkonen kiertämään. Pitkiä puita pesään ja tällaisella lordimallin autolla sitten.
tämmönen. Voitelee hommaa. Mä otan taas kolkkosen raudan paperia. 59-vuotias talonmies Yläjärveltä. Avesko Kat. Sansero Oy Tampereen tullasi myyti ruokoiden herkku ja vaimon eväät. Lalli Rossiakin kolkkele myös harrastaa. Esitellään Semeihin, Kolppanen Semeihin, Lana ja Semeihin, Kukkonen. Näin edettiin nuo alkuerät. Sitten